ei edes paljon näy. Elämässä odottaa, voi koskaan vastaatkaan. Huutoni mun kaikuuko vai pimeään? Kaiken luovutaan ja sulle antaudun. Mä avaan Raamatun, näen siellä sarven valanaan. Hän astian valmistaa, se korjaa uudestaan. Ja sydämeni korjaa, koen tuon heikon lastinaan. Näen taivaalta uennen, sydämen verta vuotaneen. Näin haavat Jeesuksen, ne toivat mulle vapauden. Saan katseen kohottaa, arvoisin luottaa uudestaan. Se minut kannattaa, päivään uuden sydämeni huutaa kiitos saveen valajan. Näin taivaalta uennen, sydämen verta vuotaneen. Näin haavat Jeesuksen, ne toivat mulle vapauden. Saan katseen kohottaa, arvoisi luottaa uudestaan. Se minut päivään uuteen junaan. Hän taivaalta uennen, sydämen verta vuotaneen. Näin haavat Jeesuksen, ne toivat mulle vapauden. Kaikki ne sydämen haavat. Käy tällä tavalla sydämeltä sydämeen. Kosketa, eheytä ja paranna. Anna tämän päivän, Herra, olla uuden alku, Herra, jokaiselle meistä. Ja siunaamaan, suojelemaan ja varjelemaan pyhän nimesi ja veresi tähden, Jeesus. Amen. Kun mä jatkan tätä puhetta, niin nostaa hetkeksi kaikki ylös ja rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että me saamme lähestyä sinua, sinun poikasi pyhä sovinto veressä. Sinun poikasi pyhä sovinto veren kautta. Herra, sä näet, että tämä aihe on todella vakava ja raskas, Herra. Ja todella syvään menee, Herra, syvämmeen. Ja se saattaa viiltää monenlaisia haavoja ja kipuja. Mä pyydän, Herra, että ota kaikki nämä sisaret täällä sun syliisi, Herra Jeesus. Rakasta meidät, Herra, niin ehjäksi, että me pystytään kuulemaan, Herra, terveellä tavalla sun sanasi ja ottamaan niistä, Herra, varteen. Vaikuta meissä jokaisessa tahtoa ja tekemistä, Herra. Ja vaikuta sitä, että me halutaan, Herra, että sinun mielenlaatuisi saa meissä yhä enemmän sijaa. Että me saadaan, Herra, ottaa oikein kaikki se lohtu ja neuvoja, kaikki mitä Raamattu meille antaa, niin Herra, anna meidän, avaa meidän sydämet vastaanottamaan ja korvat kuulemaan, Herra. Kulje täällä sydämeltä sydämelle, Herra. Paranna meitä sisäisesti. Aamen.
olen laittanut tämän puheen otsikoksi, että anteeksi antaminen on evankeliumin ydinsanoma. Ja niin kuin täällä jo alussa tulikin, niin koko anteeksi antaminen ihmiselämässä perustuu ylipäänsä siihen, että meillä ei olisi lainkaan sovitusta eikä anteeksiantoa synneistä, ellei Jeesus olisi mennyt Golgatan keskimmäiselle ristille. Siinä on tapahtunut kaikista suurin anteeksi antaminen ja sovitus. Mutta on totta, että ihmiselämässä niin kyllä meidän eteen tulee monimutkaisia tilanteita. Ja se on ihan varmaa, että jokaista meistä tässä elämässä loukataan ja häväistään ja pilkataan ja satutetaan tämän elämän aikana. Ja monilla on hylkäämisen haavoja ja kokemusta siitä, että olen jäänyt ulkopuoliseksi. Eikö kukaan minua rakasta, eikö minä ole tärkeä näille ihmisille, jotka on tässä ympärillä. Mä itse rakastan niin paljon ja annan niin paljon, mutta saanko mä sitä takaisin? Tällaisia kysymyksiä voi monilla meillä olla. Ja nämä tämän kaltaiset loukkaukset, niin kuin kaikki muutkin loukkaukset, ne aiheuttaa meissä sisäisiä haavoja. Ihan väistämättä meihin jokaiseen jää sisäisiä haavoja. Nyt me ollaan tämän tuskan lisäksi, niin varmasti myös tosi hämmentyneitä niissä tilanteissa. Ihmetellä, miksi mulle näin, sanottiin tai tehtiin. Ja me ihmetellään, meillä tulee sellainen neuvoto-olo, että mitä nyt Herra avuksi? Se on vielä hyvin, jos osataan kysyä sitä, että mitä Herra nyt on, että osataan ottaa neuvomme Herralta, mutta monesti me ihmiset ollaan valitettavasti sen kaltaisia, että me käperrytään itseemme. Tai me ruvetaan kyselemään muita ihmisiltä. Ja ihmiset, niin hyvää tarkoittavia kuin he monesti ovatkin, niin ikävä kyllä monta kertaa saattaa neuvoa meitä väärin. Saatetaan saada jopa jumalattomia neuvoja, jopa myönnytyksiä, oikeutuksia siihen, että no, kyllä sulla on oikeus olla katkera, että onhan tässä nyt tapahtunut näin ja näin. Mutta meidän on tärkeää tietää, kun me ollaan tällaisissa tilanteissa, että Jumala on aina sen tilanteen tasalla. Hän on nähnyt sen koko tilanteen. Hän on nähnyt meidän talusta asti ja tietää meidän koko loppuelämä. Ja sen lisäksi, että Jumala tietää ja on tilanteen tasalla, niin hän tuntee myös sen tuskan, mitä me käymme läpi. Hänellä on se kaikki lohdutus, tuki ja ymmärrys, mitä me tarvitaan niissä tilanteissa. Täällä sanotaan toisessa korintolaiskirjeessä luvussa 1, jakeessa 3 ja 4 näin. Kiitetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, laupeuden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala, joka lohduttaa meitä kaikessa ahdistuksessamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka kaikkinaisessa ahdistuksessa ovat. Tähän valtavan lupaus, ystävät. Jumala ei pelkästään tunne meidän tuskaa, lohuta meitä ittiä, vaan Jumala vaikuttaa meille niin yliluonnollista, taivaallista, mielenlaatua, rakkautta ja rauhaa, että me pystytään sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä lohduttaa, niin lohduttamaan muita. Oletteko törmänneet tällaisiin tilanteisiin elämässäni, että on ollut tosi vaikeita hetkiä itselle ja yhtäkkiä siihen on saattanut tulla joku lähimmäinen ja sen kaiken vaikeuden keskellä on tullutkin sanottua sille rohkaisevia sanoja suoraan Jumalan sydämeltä. Että juuri niissä heikoissa hetkissä, kun tuntuu, että minä kärsin, mä en Jumala pääse tästä yli. Ja juuri niiden tilanteiden ja elämänmyrskien keskellä yhtäkkiä me saatetaankin olla jollekin toiselle tosi vankkakin tukipilari. Saatetaan saada johdattaa ihmisiä jopa Jeesuksen luokse. Tämä on valtavaa. Meidän tulee etsiä aina Jumalan neuvoa. Sehän meille suojaksi oikeasti ja se on meidän uskoelämällemme kasvuksi. Ja kun ihmiset neuvoo meitä monta kertaa aivan päinvastaisesti kuin mitä olisi Jumalan tahto. Ihmiset vie meitä niin usein pois Raamatun totuudesta. Ja kyllä me itsekin osataan se. Kyllä mä ainakin havahtunut omassa elämässä siihen, että niin monta kertaa sitä tulee sanottu, että no, oletko sä nyt Jumala oikeasti tuota mieltä? Ja mitä nyt, jos mä vähän voisin? Etkö sä Jumala ymmärrä mua? Mä oon heikko, mä oon vaan ihminen. No kyllä Jumala ymmärtää meitä ja me ollaan tosiaankin heikkoja ihmisiä. Mutta Jumala on antanut meille pyhän hengen sisimpää. Ja pyhän hengen kautta operoi meitä.
Ja meidän tulee ravita itsemme päivittäin Jumalan sanalla. Koska mistä Pyhä Henki ottaa ja operoi, jos me ei ravita? Tämä on se meidän elämä sana, mitä meille on annettu Raamattu. Ja sieltähän Jumala Pyhä Henki kautta meitä sitten operoi ja käsittelee ja hoitaa. Omassa rikkinäisyydessä me saatetaan myös tehdä nopeasti vääriä ratkaisuja. Me lähdetään poukkoilemaan sinne tänne. Me järkeillään laitetaan se ihmisviisaus peliin, että no nyt kun mä teen näin, tapahtuu näin ja näin. No nyt kun mä en tee näin, niin ei tapahdu näin. Ikään kuin meillä olisi mukaan jotenkin se käsi, joka voi estää asioita tai joka voisi vaikuttaa. Eihän se näin mene, ystävät. Meidän käsi on hyvin lyhyt. Meidän käsi on heikko. Mutta arvatkaa, kenen käsi on suuri voimaminen ja vahva, joka pitää tätä koko maailmaa. Jumalan käsi. Ja meille ei tapahdu mitään ilman Jumalan sallimatta. Niin kuin Raamatussa sanotaan, siellä on vertauskuviakin siitä, että edes hiukset, teillä ei yksikään hiuselehme päästä ilman Jumalan sitä tietämättä. Ja me löydetään Jumalan sanasta neuvot elämämme jokaiseen tilanteeseen. No nyt tämä anteeksi antaminen, niin Jumalan tahto, niin kuin se on tässä tullutkin jo esille monta kertaa, se on hyvin yksinkertainen Kristuksessa meihin. Jumalan tahto on, antakaa anteeksi, niin teillekin anteeksi annetaan. Se on siellä Matteus 6 ja 15, ja monissa muissakin kohdissa. Raamattu sanoo sen niinkin radikaalisti, että ellette te anna anteeksi ihmisille heidän rikoksia, niin ei teidän taivaallinen isännekään anna teille anteeksi. Mutta tämä pitää ystävät ymmärtää meidän oikein. Mä oon ollut tällaisessa prosessissa, kun mun nuori 17-vuotias veli joutui henkirikoksen uhriksi, puukotuksen uhriksi. Ja kyllä mä sanoin, että vaikka mä olin lapsesta asti uskossa, niin siinä tilanteessa, kun mä menin katsomaan mun veliä sinne ruumishuoneelle, niin kyllä mä sanoin, että ensinnäkin mä olin Jumalalle katkeva, mä sanoin, että tämmöistäkö Jumala on koko elämäni palkunut. Sinullekko mä Jumala tosiaankin annoin oman nuoren elämäni. Sinä et estänyt tätä. Sinä et puuttunut tähän asiaan millään tavalla. Mä syytin Jumalaa ja mun aamut alkoi sillä, kun mä syytin Jumalaa. Päivät meni siinä. Illalta ennen kuin mä kävin nukkumaan, mä syytin Jumalaa. Sen lisäksi se valtava katkeruus ja viha, mikä täytti mun sydämeni. Mä olin sellaisessa tilassa, että mä en ollut enää niin kuin ihmistunteita ja pystynyt omistamaan laisinkaan, että mä en tuntenut kylmää enkä kuumaa. Enkä mä pystynyt antamaan itsellenikään anteeksi. Mun mielessä pyöri monta kertaa, että miksi mä en tiennyt tuota asiaa? Miksi mä en osannut ennakoida? Miten mä en osannut estää sitä? Ja mä olin nuori, 23-vuotias tyttö silloin. Ja se meni semmoiseksi, että mä en enää pystynyt edes itkemään. Mä menin niin kylmäksi. Mä oon ollut luonteelta aina lapsesta asti todella herkkä. Mä oon aina niin kuin itkenyt lapsena pienemmistäkin asioista ja hyvin syvällisesti tuntenut pienemmätkin asiat, mutta mun tunnemaailma latistui sen katkeruuden keskellä. Ja mä ymmärsin, kun mä jouduin siihen prosessiin, mä kävin katkeruuden prosessin läpi, se saastutti mun uskon elämän. Niin hullulta kuin se kuulostakin, me ihmisenä ajatellaan, että no mulla on oikeus. Mä pidän tästä vihasta kiinni ja tästä katkeruudesta kiinni, mulla on oikeus. Mutta se, kun mä pidin siitä kiinni, se vei vaan mun oman uskon elämän harhaa. Mä eksyin sydämessä. Eikä mulla ollut siinä tilassa hyvä olla itselläkään. Ja tuo kun Matteus 6.15 sanoo, antakaa anteeksi, niin teillekin anteeksi annetaan. Tämä on usein helpommin sanottu kuin tehty, koska ihmisenä ensinnäkin se meidän lihamme ja luontomme, se on niin vaikeaa löytyä. Me ollaan niin taipumattomia jo pienissäkin asioissa. Ei meille tarvitse kuin naapuri tulla sanomaan väärä sanan, niin voi että kun me ihmisinä niin loukkaannutaan ja tahdotaan pitää siitä kiinni. Mutta sitten tämä, mikä mulle avautui, että Jumalan lapsina, niin meillä on etuoikeus löytyä Jumalan väkeviin käsiin alle ja vastustaa sieluvihollista niin, että se meistä pakenee. Sillähän sanotaan Jaakobin kirjeessä, tällä tavalla. Jaakobin kirje, luku 4, jakeet 7-8. Olkaa siis Jumalalle alamaiset, mutta vastustakaa perkelettä niin, että se teistä pakenee. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä.
Puhdistakaa kätenne te syntiset ja tehkää sydämenne puhtaiksi te kaksimieliset. Yksinkertainen asia, olkaa Jumalalle alamaiset. Ei meidän tarvitse mitään, kun mä oon kuullut monta kertaa tämmöisiäkin, että aletaan käymään hengessä taisteluja, että ihmeellisiä. Se on totta, että meillä ei ole taistelu lihaa eikä verta vastaan ja onhan henkivalloissa, on sota. Mutta ei se, se ei sillä tavalla sitä sotaa ei voiteta, että me aletaan tässä lausumaan jotakin, hokemaan jotakin tyhjiä sanoja. Tai puhumattakaan, että me aletaan sitomaan jotain henkivaltoa, koska sellaista ei ensinnäkään Raamatussa ole kuin henkivaltojen sitomista. Se on ihan ihmisten oppi. Mutta sen sijaan Raamatussa otetaan tällaiset neuvot, että olkaa Jumalalle alamaiset. Eli jos me halutaan vastustaa sieluvihollista, jos me halutaan pukeutua Jumalan sotaharniskaan, Jumalan sota-aseeseen, se tarkoittaa, että me nöyrytään Jumalan tahtoon. Ja että me voitaisiin nöyrtyä Jumalan tahtoon, meidän täytyy tietää, mikä on Jumalan tahto meihin nähden Kristuksessa. Ja sitähän me ei saada selville muuta kuin rukoilemalla ja lukemalla Jumalan sanaa. Ja kun me nöyrytään Jumalan väkeviin käsiin alle, niin me saamme pyhässä hengessä Jumalan sanaa tutkimalla ja rukoilemalla selville, mikä on Jumalan tahto missäkin tilanteessa. Esimerkiksi anteeksi antamisen ja laupeuden suhteen. Täällä sanotaan Jaakobin kirjeessä luvussa 2, jakeessa 13. Sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt. Laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi. Nämä on vähän vaikeita sanoja, mutta kun me mietitään sanaa laupeus, niin tulee mieleen väistämättä tämä Raamatun kertomus siitä, kun siellä oli se laupias samarialainen, joka armahti sitä pahoinpideltyä miestä, joka makoili siellä todella niin kuin huonossa kunnossa. Siellä meni papit tuonne, meni leeviläiset tuonne, mutta tämä laupias samarialainen pysähtyi sen kohdalle, nosti sen aasiselkeä, sitoi sen haavat ja vei sen vajattavaan hoidettavaksi. Niin tästä mä oon ymmärtänyt laupeussanan tarkoittaa sitä, että me pystytään rakastamaan Jumalan mielenmukaisella tavalla tekemään hyviä töitä Kristuksen antamalla rakkaudella ja voimalla. Ja laupeuden yksi osa-alue on tämä anteeksi antaminen. Jos me olemme katkeruuden siteissä, niin ei meillä ole silloin kanavat tauki niin, että me pystyisimme tuntemaan edes lähimmäisen hätää. Saatika sitten mennä siihen rinnalle lohduttamaan ja sitomaan haavoja. Koska me vellomme silloin vaan siinä omassa katkeruudessa. Ei me silloin pystytä olemaan astia jaloa käyttöä varten. Ja kun tässä sanottiin, että laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi, niin kenen kerskaukseksi? Jumala. Sehän kirkastaa Jumalan nimeä. Se, että se on ensinnäkin rankan ihmeellinen asia, että ihminen pystyy antamaan anteeksi ja nöyrtymään, niin sehän on taivaallinen ihme. Sehän on niin kuin sellainen asia, että kun ihmiset ympärillä näkee, että tuo ihminen ripustautuu todellisesti kaikkivaltiaan varjosuojiin ja tuntuu, että se laittaa kaiken luottamukseen Jumalan tässä tilanteessa. Se puhuttelee niitä ihmisiä, jotka on ympärillä. Ja se tuottaa hyvää hedelmää ja saa kunniaa Jumalan nimelle. Ja Raamattu sanoi, että siitä teidät tunnetaan minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Ne oli Jeesuksen omat sanat. Ei meillä aina ole sitä keskinäistä rakkautta, kun me saatetaan uskovat sisaret ja veljetkin keskisään jotenkin niin kuin kinastella ja joutavista ja kantaa kaunaa. Mutta nyt kun me päästään siihen tilaan, että Jumala pääsee meidän sisinten parantamaan, niin kun se tuottaa sitä hyvää hedelmää, se lopettaa vihollisuuden, joka tahtoo kostua. Vaikka ne muut ihmiset siellä ympärillä ei haluaisikaan siitä vihollisuudesta luopua tai siitä koston kierteestä tai katkeruudesta, mutta meidän jumalalasten kohdalla se katkeaa siihen. Me ollaan vapaat siitä. Meidän ei tarvitse kantaa enää näitä maailman taakkoja, koska me pidetään huolta siitä, me katsotaan niihin iällisiin asioihin. Me ei katsota tämän maailman asioihin. Eikä se tarkoita sitä, etteikö ne asiat tule meitä ihmisen maailmassa kiusaamaan. Ja vihollinen yrittää aina sieltä, mistä on aito matali. Mutta meidän ei tarvitse ottaa sille asioille periksi, vaan me voidaan rukouksella, hengellä voidaan kuolettaa lihan teot. Ja tällainen tuottaa hedelmää, jota katsomalla ihmiset lähellä ja kaukaa ihmettelevät ja sanovat, että kuinka suuria tekoja Jumala on tehnyt. Koska se on sanomattakin selvä, että eihän me kukaan voi omassa voimassa tällä tavalla antaa anteeksi eikä unohtaa. Monta kertaa olen sanottu näinkin, että anteeksi annan, mutta unohda en.
Mutta sitten kun lähdetään katsoa tuolta korinttolaiskirjasta, niin anteeksi antaminen on osana jumalallista rakkautta ja mielenlaatua. Mennään tuonne ensimmäiseen korinttolaiskirjeeseen lukuun 13. Tämä on luku, jota kuulee usein käytettävän monissa sellaisissa tilanteissa, esimerkiksi kun ihmisiä vihitään. Mutta kyllä tämä on luku, joka on tarkoitettu todellisuudessa meille jokaiselle uskonnolle tähän uskon elämään. Ja tämä alkaa tämä luku näin, luku 13 ja 1 eteenpäin. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kiisevä kulkunen. Ja vaikka minulla olisi profetoimisen lahja ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko niin, että voisin vuoria siirtää, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Ja vaikka minä jätelisin kaiken omaisuuteni köyhän ravinnoksi ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei se minua mitään hyödyttäisi. Tiedättekö, me voidaan olla ystävät tällaisessakin tilanteessa, että me saatetaan harrastaa hyviä tekoja paljon. Me saatetaan antaa omastamme. Ja me saatetaan saada suuria profeetallisia sanomia, koska Jumala ei kutsu musta eikä armolla me jäänsä kadun. Meille on annettu ne lahjat, mitkä annettu, ja kyllä Jumala niitä käyttää meissä. Mutta tiedättekö, se ei hyödytä meitä. Eikä me päästä niilläkään asioilla kirkastamaan Jeesusta, jos meiltä puuttuu tämä Jumalan antama rakkaus pohjalta. Jos me tehdään tätä vaan omassa ihmisen viisaudessa tai tällaisessa, että me halutaan olla itse jotain enemmän kuin mitä ollaankaan. Ja nyt tullaan näihin kuuluisiin jakeisiin, mitä rakkaus on, niin kuin jakeista 4. Pysähdytään sitten vähän niin kuin jokaisen jakeen kohdalla. Mutta neljä sanoo, että rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä, rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pölkeile. Niin mä kiinnittäisin huomiota sanoihin pitkämielinen ja lempeä. On helpompaa antaa anteeksi, jos me ollaan päästy Jumalalta saamaan sellaista mielenlaatua, että me pystytään olemaan vähän jo pitkämielisiä. Jos me ollaan kovin kärsimättömiä luonteita, ja toki meillä löytyy semmoista kärsimättömyyttä luonteessa, niin on vaikea olla pitkämielinen ja suvaita pieniäkään loukkauksia lähimmäiseltä. Ja sitten tämä, kun rakkaus on lempeä, niin lempeä sanan vastakohta on kovuus. Kuinka usein me paalutetaan itsemme, meistä tulee kovia. Ja me ei olla silloin, me ei olla niin kuin sillä lailla kirkastamassa Jeesuksen rakkautta, jos me otetaan semmoinen kova asenne. No sitten täällä jakeessa 5, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimänsä pahaa. Kun mietitään, mistä tämä katkeruus ja anteeksiantamattomuus monta kertaa lähtee, niin vaikka se lähtee alkuperäinen syy on siinä, kun meitä on satutettu ja loukattu. Niin myös meillä itsellä on tämä valinnan paikka. Alanko mä vellomaan siinä, alanko mä muistelen tätä kärsimääni pahaa? Meneekö mun päivät ja yöt siinä, että mä mietin vaan sitä pahaa, mitä mä oon kohannut? Vai mietinkö mä siinäkin mieluummin, mitä Jeesus sinä minulle merkitset? Mitä sä oot Jeesus tehnyt mun puolesta? Ja tässä kun sanotaan, ei etsi omaansa, niin eikö se ole tärkeää, ystävä, että me saadaan olla Herran käytössä, Herran hengen johdatettavana joka päivä. Tänä päivänä mä en vaihtaisi enää tätä tilannetta, missä mä nyt saan Jumalan armosta elää, niin mä en vaihtaisi enää niihin päin, niin kuin mä vaisin omassa neuvossa. Ei tuntunut hyvältä mennä omassa neuvossa eteenpäin. Vaan kyllä se on oikeasti, kun mä sanon suoraan, että se on suuri helpotus, että mun ei tarvitse tietää vaikeita asioita, vaan Jumala tietää ne paremmin. Mun tarvii vaan luottaa ja ripustautua Kristuksen rakkauteen, ja hän kuljettaa minua. Ja minä saan vielä kaiken lisäksi olla hänen käytössä, hänen armossaan. No sitten täällä tämä jae 6, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kyllähän tässä maailmassa on monenlaista totuutta ja totuuden julistajaa. Ja näissä tilanteissakin, kun meitä on loukattu, niin ihmiset rupeaa helposti sanomaan, tietää, jokainen tietää kertoa se oma versionsa, ja kaikkien mielestä he puhuu juuri sitä totuutta.
Mutta kun silläkään ei ole mitään merkitystä. Se on ihan yksi sama, että mikä siinä on se totuus, koska oikea totuus on se, että Jeesus Kristus on kuollut Golgatan keskimmäisellä ristillä meidän syntien tänne. Hänet on herätetty. Hän elää aina ja vain rukollakseen meidän puolesta. Erään kerran mekin saamme olla siellä. Eli rakkautta totuuteen, totuutta rakkauteen. Meillä on mitään muuta oikeutta kuin oikeus olla Jumalan lapsi. Siinä on meidän oikeudet. Ja sitten tämä jake 7 ja 8 sanoo näin. Kaikki se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. Rakkaus ei koskaan häviä, mutta profetoiminen se katoaa ja kielillä puhuminen lakkaa ja tieto katoaa. Ja anteeksi antaminen on hengellinen ihme ja se on suorastaan meidän uskovien etuoikeus. Siinä korostuu tosiaan se, että Jumala vaikuttaa meissä tahtoon ja tekemiseen. Jaakobin kirje luku 1 ja 18 sanoo, tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla, ollaksemme hänen luotujensa esikoiset. Eli Jumalan tahto on ensinnäkin se, että me ollaan tänä päivänä uskossa jokainen, mutta hän on synnyttänyt meidät totuuden sanan. Se totuuden sana on täällä Raamatussa. Sitten Filippiläisille luku 2 ja 13. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Eli kyllä Jumala on meille luvannut olla läsnä ja antaa voimaa näihin asioihin, kun me vaan sitä pyydämme ja edes tahdomme, että Jumala anna. Mä haluan tahtoa antaa anteeksi. Siinäkin on jo se, että Jumala alkaa työstämään meitä ja antamaan sitä voimaa. Ja kuten jo äsken sanoinkin, niin anteeksi antamattomuus se muuttuu katkeruudeksi. Ja katkeruus on sellainen synti, mistä täällä varoitetaan hebrealaiskirjassa luvussa 12 ja jakeessa 15. Tähän katkeruus tekee häiriötä ei pelkästään minun uskoelämässä, vaan myös ympärillä olevia. Täällä sanotaan näin hebrealaiset 12.15. Ja pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, ettei mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriötä ja monet sen kautta tule saastutetuksi. No kun mä mietin monta kertaa, että no miten se mun katkeruus saastuttaa noita muita uskoveljiä sisällä, niin esimerkiksi sanat, puheet. Jeesus sanoi, sydämen kyllyydestä suu puhuu. Jos mä oon kovin katkera, eihän mun huuliltani tule mitään sellaista, mikä rakentaa toisen ihmisen uskoelämää hengellisesti, vaan mun huulilta tulee hajottavaa puhetta. Ja meitä ei ole kutsuttu Jumalan lapsina hajottamaan, vaan meidät on kutsuttu yhdessä sotimaan, taistelemaan, rakentamaan. Ja kun mä puhun vaan pelkkiä katkeruuden sanoja, se on yleensä sitä, että mä haukun ja panettelen veljiä ja sisaria. Mä herjoon, mä ivaan, mä pilkkaan. Niin ei sellainen rakenna ketään, eikä se rakenna kenenkään uskoa, eikä se vie ketään lähemmäs Jumalaa. Se saastuttaa. Se saastuttaa jopa kokonaisia seurakuntia. Sillä saatetaan äkkiä lyödä laput luukulle ja lopettaa toiminta, kun ei ole ihmiset siinä kuosissa, että ne pystyisi pitämään huolta toinen toisistaan ja itsestään hengellisesti. Ja se katkeruuden juuri, kun se pääsee sinne sydämeen kasvamaan, niin kyllä mä sanon, että omasta prosessista huomasin, että Jumalalla on ollut pitkä tie mun kanssa, mutta Jumala kiitos. Hän on multa ne katkeruuden juuret revin. Niin kuin Jeesus sanoi, että jokainen istutus, jota minun taivaallinen isäni ei ole istuttanut, on revittävä juuri ne. Ja totisesti meidät viiä sinne paikalle, että meidän sydämestä vielä kaikki sellaiset juuret revitään irti, mitä ei taivaallinen isä sinne istuttanut. Silloin, kun me annetaan Jumalalle lupa. Ja sitten me tulisi näissä vaikeissa ajallisissa asioissa miettiä, että mitä on vaikeat ajalliset asiat sen rinnalla, mikä on iänkaikkisuus. Koska eräänä päivänä me ollaan kaikki tuolla iänkaikkisuudessa. Siellä ei ole kuolemaa, ei kipua, ei kärsimystä, ei loukkausta, ei pilkkausta, ei herjausta, ei mitään. Ei hylkäämistä, ei loukkaamista. Mitä nämä ajalliset asiat on loppupelissä sen rinnalla? Ei yhtään mitään. Ja 2 korinttolaiskirje luku 4 ja 17 sanoo näin. Sillä tämä hetkisen kestävä ja kevyt ahdistuksemme tuottaa meille iänkaikkisen ja määrättömän kirkkauden,
ylenvaltaisesti. Meille, jotka emme katso näkyväisiä, vaan näkymättömiä, sillä näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät tienkaikkisia. Jumala rakasti meitä niin paljon, että hän antoi uhriksi oman poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja Jeesus sanoi ristillä, niin kuin täällä jo edellä olevissa puheessakin sanottiin, että Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja tähän mä havahduin joskus tosiaan itsekin, kun mä kamppailin katkeruudessa, niin sitten kun mä pyysin Jumalalta, että vaikuta musta tahtoon tekemiseen, niin mä sain mielikuvan kärsivästä Jeesuksesta, kun Jeesuksen käsien läpi lyötiin naulat ja Jeesuksen päähän pistettiin se orjantappura kruunu ja kaikesta siitä kivusta ja tuskasta, kun Jeesuksen veri valui. No ihmisinä me saatetaan niin helposti piiloutua sen taakse, että no onhan Jeesuksen ollut helppo sanoa nuo sanat ristillä, että Isä anna heille anteeksi, koska Jeesus on Jumalan poika. Mutta miten me ihmiset, että eihän me ollaan vaan vajavaisia, eihän me tämmöiseen pystytä. Mutta se on harha kuvitelmaa, etteikö pystytä, koska jos me mietitään vaikka apostolien tekoja, siellä on luvussa 7 tällainen kuin Stefanus, joka kivitetään uskonsa tähän sen takia, kun Stefanus uskoi Jeesukseen. Niin täällä jakeet 59 ja 60. Ja niin he kivittivät Stefanuksen, joka rukoili ja sanoi, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Ja hän laskeutui polvilleen ja huusi suurella äänellä, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Ja sen sanottua hän nukkui pois. Stefanus oli kuulkaa ihan tavallinen uskovainen, niin kuin me täällä tänään. Ja hän kykeni sanomaan Jeesuksen antamalla voimalla nämä sanat, että älä lue heille syyksi tätä syntiä. Tämän lisäksi Raamattu kertoo meille, että kun meissä uskovissa asuu Pyhä Henki, kun me antaudutaan Jumalan Hengen johtoon, niin meidän on mahdollista omistaa Jumalan mielenmukainen mielenlaatu ja tulla osalliseksi jumalallisesta rakkaudesta, jonka kautta pystymme toteuttamaan Jumalan tahtoa. Ja mä luen tähän lopuksi täältä toisesta Pietarin kirjeestä luvusta 1, jakeet 3-8. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudella ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalisesta luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Niin pyrkikää juuri sen tähden kaikella ahkeruudella osoittamaan uskossanne avuja, avuhissa ymmärtäväisyyttä, itsenne hillitsemisissä kärsivällisyyttä, kärsivällisyydessä jumalisuutta, jumalisuudessa veljellistä rakkautta, veljellisessä rakkaudessa yhteistä rakkautta. Ja nyt tulee tärkeä lupaus jakeessa 8. Sillä jos teillä on nämä, jo ne yhä enenevät, niin ne eivät salli teidän olla toimettomia eikä hedelmättömiä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisessa. Aamen. Kovan ihmisen, joka katkerana.
Miksi peili, johon katson, näyttää kuvan särkyneen, enkä itse siihen voi vaikuttaa? Palat ympäriltäin hajonneet, jäljellä vain kyyneleet, kysymykset vaille vastausta jää. Voittaa voi.